Jos sä tilat mun kanava ja tykkäät tästä videosta, niin nipsus tulee taas iloinen. No mutta oikein hyvää päivää just sulle ja tervetuloa uuden uutisvideon pariin jälleen kerran. Mulla on teille Vinopino uutisia ja heti ensimmäisenä puhutaankin tori.fi-sivusta ja siihen liittyvästä huijauksesta nimittäin. Nyt on tullut useammaltakin nettisivulta varoituksia tori-huijareista. Tiedätte, netti on huijauksia täynnä ylipäätään. Koko ajan sähköpostit täyttyy kaikilla kalastusyrityksillä. Enkä puhu nyt mistään silleen kalastamisesta, vaan koitetaan napata sun salasanoja. Kaikki maailman informaatio vaan pystyy saamaan, niin rikolliset haluaa käyttää niitä hyödyksi. Mutta tää uusin huijaus, jota oikeastaan on kaksikin kappaletta, on mun mielestä aika typerä ja mä en kyllä usko, että kukaan teistä mun katsois meistä tähän muutenkaan, mutta haluan silti varoittaa ihan varmuuden vuoksi ja ylipäätään puhua tästä aiheesta, koska musta oli silleen vähän huvittavaipa, mutta ei kiva. Ei niinku kiva, että huijareita, mutta tää itse huijausyritys jotenkin kuulostaa vaan vähän kömpelöltä. Elikkä tätkällä torihuijarit etsii torista myynti-ilmoituksia, joissa on puhelinnumero, eli vaikka täällä Maria40V myy paria tuolia numero 0402437153. Älkää soittako tonne, ihan joku kuha sieltä vastaus, vastaa ylipäätään kuka, se on vain esimerkki. Niin kuitenkin, tämmöisiä ilmoituksia nämä kyseiset huijarit etsii, ja tavoitteena sitten myöhemmin ottaa näihin myyjiin yhteyttä WhatsAppissa. Ja sitten kun on saatu keskustelu vähän aikaiseksi, että voisi vaikka noi tuolit ostaa, niin myöhemmin sitten tämän huijarin on tarkoitus saada tämä myyjä tämmöiselle sivustolle, joka on käytännössä tori.fi-näköinen tämmöinen tori-shop, joka ei tietenkään ole kuitenkaan millään tavalla oikean torin kanssa yhteydessä, että on tämmöinen puhtaasti tietojen kalastusyrityssivusto. Ja tässä sitten pyydetään muun muassa kortin numeroa, sen kortin päivämäärää, sitten toi turvakoodi, nimeä, näitä perustietoja, mitä tarvitaan, kun sä maksat pankkikortilla. Mut siinä vaiheessa jo herää kysymys, että miten tämän huijauksen pitäisi toimia, koska se myyjä, sitä koitetaan skämmätä. Niin miksi ihmeessä joku myyjä, joka itse myy torissa, vaikka jotain niitä tuoleja, miksi se täyttäisi noi tiedot, oman korttinsa tiedot tonne noin? Ei mun mielestä päätä eikä häntää. Että jos se olisi se ostaja, joka koittaisi skämmätä, se voisi ehkä koittaa maksaa väärällä sivustolla. Mutta kun se on se myyjä, niin mulla herää tästä ihan liikaa kysymyksiä. Varmasti tää toimii, koska eihän näitä huijauksia tehtäisi, jos kukaan näihin menisi. Mut mä en vaan ymmärrä, että kuka vaan chillisti menee ja täyttää noi tiedot, koska ei tori kysy sulta tolla tavalla informaatiota. Varmaan jossain kohtaa pitäisi täyttää kortin tiedot, jossain skenaariossa, mutta se ei ole ton näköinen se sivusto, missä sun pitäisi ne täyttää. Sitten tässä voi ilmoita pankkitiedot tarkastusta varten, niin käyttää tuollaista salasanaa, niin kukaan sulta ei oikeasti kysy noin tarkasti joka ikistä informaatiota, että viimeistään tässä vaiheessa jo pitäisi hälytyskellojen soida ja todella kovaa. No, sitten meillä oli vielä toinen huijaus, ja tää on ehkä pikkusen parempi kuin toi ensimmäinen, vähän uskottavampi, mutta silti ei nyt niinku mikään paras huijaus, mitä on ikinä nähnyt. Eli kun tossa edellisessä oli tämmönen Tori Shop, niin tällä kertaa sitten palvelun nimi on Tori Pay, eli sama juttu. Taas kerran nämä skämmerit koittaa skämmätä myyjää, ottaa heihin yhteyttä ja kertoo, että hei, minä maksoin jo vaikka vanhojen tanssimekon, että se on maksettu, käytin maksutapana jotain Tori Pay-palvelua, mitä ei tietenkään oikeasti ole myöskään olemassa. Mutta sitten homma menee silleen, että myyjä kertoo, että toi ei nyt oikein toimi, että mulla ei näy mitään maksua ja että tämmöistä tori, tai niin kuin hän ei hyväksy ToriPay-menetelmää maksuksi. No mitä tämä huijari sitten tekee, niin hän lähettää niin ikään tälle myyjälle linkin, jossa pyytää tavallaan palauttamaan niitä NS-maksettuja rahoja sen ToriPay-palvelun kautta. Eli jälleen kerran tämä myyjä sitten antaa omat tietonsa, ja tjadam, hyvällä tuurilla, sun rahat, ne on poissa. Se, mikä tässä on kuitenkin parempaa kuin tuossa ensimmäisessä, oli muun muassa tämä, että tässä tämä huijari antoi tavallaan todistuksen, että hei, katoppas, minä olen oikeasti maksanut tämän vanhojen tanssimekon. Tietenkään tämä nyt ei ole mikään oikea todiste, mutta vähän lisää kuitenkin sitä uskottavuutta. Tosin se on aika kyseenalaista. Mä en tiedä siis, että onko tämä artikkelin tekijän tekemä kuva myöhemmin, nimittäin tuossa on nimenä Ville Vilppi. Et jos tämä skämmeri oikeasti käyttää tuossa omana nimenään Ville Vilppiä, niin
nostan kyllä hattua siitä, että on tyypillä pokkaa, että jos oikein sukunimeksi nimeä Vilpin, niin siinä vaiheessa mun mielestä vähän voi kyllä se skämmätty syyttää itseäänkin. Et joo, tämmöiset kaksi toriuutista tai toriskämmästä on kyllä menossa, joten jos myytte torissa jotain tavaraa, tai on siellä yhteydetty numero, ei tarvitse poistaa sitä, ei tarvitse tehdä mitään, mutta kunhan vaan pidätte huolen, että ette mene tähän kyseiseen huijaukseen, niin kaikki on hyvin. Musta tuntuu muutenkin, että lähtökohtaisesti ei ehkä nuoret mene liikaa tämmöisiin huijauksiin, että se on ehkä enemmän niin kuin, en nyt halua yleistää, mutta vähän vanhempien ihmistä juttu, koska nuoret on kasvanut teknologian kanssa. Ei me mennä tommosiin skämmäyksiin yhtä lailla. Varmaan joku menee, mutta taas kerran tavallaan painottuu sinne vanhempiin sukupolviin, jotka ei ehkä ole niin sujut tietynlaisen teknologian kanssa ja saattaa sitten olla helpompia höynäyttää. No, seuraavaksi sitten puhutaan amerikkalaisesta sankariäidistä, nimittäin äiti taklasi tyttärensä huoneen ikkunan takana olen tirkistelijän USA:ssa. Elikkä mitä tapahtui, niin äiti huomasi eräs aamu, että hetkinen, että 15-vuotiaan tytön ikkunan takana, kun siellä joku kurkistelisi, että tulee vähän kylmät väreet jo ajatuksesta, että ei kuulosta kivalta, ja tietysti tää on Amerikassa, koska musta tuntuu, että kaikki tämmöiset hullut uutiset, ne vaan tulee Amerikasta, vaikka varmasti stalkereita on joka ikisessä maassa. Vähintään ne tontut chiikaa ikkunasta, mutta todennäköisesti myöskin joku muu jossain vaiheessa, jossain päin Suomea, myöskin tiiristelee niistä ikkunoista. Että ne ei aina ole tonttuja, pitäkää se mielessä. No, mitä sitten tapahtui, niin äiti totta kai soitti poliisille, että hei, että tulkaapas noutamaan tämmönen tirkistelijä, että ei nyt oikein ole soveliasta, että tää on kuitenkin meidän tontti, että ei haluta tämmöstä random hyyppää tsiikaamaan 15-vuotiaan tytön ikkunasta. Poliisit saapu paikalle, tää oli jo lähtenyt tää tyyppi, mutta poliisi löysi hänet kuitenkin tästä ihan niinku lähialueelta, mutta kuitenkin, mites sattukin, se pääsi poliisilta karkuun. No, sä voit päästä ehkä poliisilta karkuun, se on yksi asia. Mutta toinen asia on sitten suojeleva äiti. Sä et halua tirkistelijänä kohdata sen tirkisteltävän kohteen vanhempia, koska ne voi olla aika vihaisia ja aggressiivisia. Mitä tää äiti sitten teki, niin kylmän viileesti taklasi tämän stalkerin, ja ottakaa tästä pieni videopätkä tähän liittyen. Even if you think you can run from the cops, good luck getting past this mom. I figured at least I could do if I got them down, tripped them up, whatever, then they, you know, have a chance to get caught up. Boom! Se oli kyllä todella hyvin toimittu äitiltä. Ei voi muuta kuin nostaa kuvitteellista hattua, tai no, tehdä ette näe, kun mulla on gameplay taustalla, että onko mulla täällä oikea hattu, joka nousee ilmaan vai kuvitteellinen. Voitte miettiä päässä, kun mä nostan semmoista 10 metristä silinterihattua. Noniin, se on nostettu, se on taas takaisin päässä, jatketaan. Mutta siis, siinä missä poliisi jäi kakkoseksi stalkerille, niin äidiltä ei kyllä päässyt karkuun. Ja toi oli kyllä todella järkevä sinänsä, että tommonen toi taklityylikin oli sen verran laadukas, että toi vois kyllä, jos ei oo pelaa valmiiksi, niin voi saada hyvinkin jonkun jenkkifutissopparin viimeistään tässä vaiheessa. No, nostetaan vielä kerran tänään sitä kuvitteellista korkea silinterihattua, nimittäin Lidl. Tää on Lidlin kanssa tehty yhteistyö. Ei oo oikeesti. Mutta vaan Suomen ensimmäinen puinen Lidl avataan. Ainakin tarkoituksena avata loppuvuodesta, niin Riihimäelle. Ja tätä kuvaa kun katsoo, niin ennen kaikkea yksi, se näyttää ihan Lidliltä, ihan siistiltä semmoselta, en mä nyt niinku ihan hirveesti näe tossa mitään erityistä sinänsä, mutta miksi sit kuitenkin mä nostan sitä kuvitteellista hattua Lidlille tästä, niin on täällä pointtinsakin, nimittäin Lidl kertoo, että teräksen korvaaminen puulla pienentää rakentamisesta aiheutuvia hiilidioksidipäästöjä lähes neljänneksellä, ja Lidl Suomen tavoitteena on olla hiilineutraali vuoden 2025 loppuun mennessä. On muuten ärsyttävä toi Lidl-sana ainakin niin kuin suomalaiseen suuhun. Ootteko te koskaan miettinyt? Ei se nyt silleen niin kuin Lidl, mutta Lidli, Liiteri, Stuart Lidl. En mä tiedä. Mä en oo vaan koskaan niin kuin tykännyt tosta niin kuin K-City Market tai Prisma. Ne on niin kuin helppo sanoa sitten on Lidl.
No ei se nyt mikään ole vaikein sana kuitenkaan, mutta tiedättekö, silloin kun mäkin puhun silleen nopeasti varsinkin videoilla, niin tommoiset sanat kuin little ja vastaavat, niin niitä on jotenkin ärsyttävää sanoa, mutta shoutout kuitenkin kaikille myös, jotka asuu Riihimäellä, nimittäin Riihimäen myymälä on meille tärkeä kokeilu ja toivomme, että sieltä saadut kokemukset kannustavat muitakin tutustumaan puurakentamiseen, hän sanoo tiedotteessa, eli siis tässä puhuttiin Lidlin, mä sanoin, että on ärsyttävä sana, Lidlin kiinteistö- ja kehitysjohtaja Virpi Kaikkonen. Näin. Tämmöstä tällä kertaa täältä tähän. Ei siinä. Hei, jos tykkäsit uutisista, niin pistä ihmeestä video vähintään tässä vaiheessa, tai siis viimeistään tässä vaiheessa tykkäys ja tilaa se kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. Se olisi kuitenkin ensi video ja siihen asti se olisi moro.